Moro! Tänään olisi testissä jäätelöautolta haetut Minecraft-jäätelöt. Tämmönen pakkaus. Katsotaan mitä sisältä löytyy. Hienon näköinen jäätelö. Tää oli malta vanilja, kaakao, vanilja, blue, crispies. No, maistetaan. No joo, kyllä se ihan jäätelö oli ja maut oli kyllä vanilja ja suklaa. Ei ehkä ihan mun lemppariksi noussut, mutta sanotaan, että 3/5.